Tää on pieni testi. Miten tän Lumixilla pystyis sit kuvaan, kun joulun varmaan tulee uusi kamera. Joten sitten tää joutuu, tai siis pääsee, ei se joudu, se pääsee videokuvauskäyttöön. Koht tuolta tulee T53641. Itse asiassa ihan 3 minuuttia. Tolla mä kuvaan sen. Se on Canon Ixus. Se on tällä hetkellä videokäytössä ja laatu on siitä 1080p. No se on ihan hyvä. Kyllä. Mutta tää on mun mielestä parempi videolle sitten. Ja sit se, tai no ehkä mä teen silleen, että se kamera, se on 4K-kamera. Mä täytyis katsoa, jos haluatteko te semmoista 4K:ta vai haluatte sitä 60 fps. Kumpaa? Minne menee? Hiekottaa. Oli lähellä, että ei osunut. No ei se nyt niin lähellä, mutta olisi osunut tonne. Siis tässä on aika niin kuin moni tyyppi vetää niin kuin tosta yli. Mites just sattumalta nyt vetää joku tyyppi yli? Itse asiassa tuon junan ääni kuuluu jo ja sitä vetää ihan koko ajan joku tyyppi niin kuin yli. Tasoristeyksen kyllä laittaisin tuohon. Ei kai se kone tuu vaan takas. No niin, nyt se tulee takas. No ei se kovin paljon. Parin viikon, tai ehkä 1,5 viikon. Noi sunnuntai Helsingin Sanomat. Tai Helsingin Sanomat. Tai niin, joku 7. No en mä tiedä. Joku tommonen toikin. No täällä ihan just tulee, pitäis lopettaa tää kuvaaminen, kun toistaiseksi nyt tää kamera kuvissa. Täytyy vähän vertailla, että onko tässä parempi kuvanlaatu vai onko se sitten tai niinku valokuvan laatu. Mä uskon, että siinä 4K-kamerassa on parempi, mutta myöskin video siinä on parempi. Miten kun mä alan kuvaa enemmän tämmöisiä videoita, niin mä hommaan mikin tuohon kameran päälle. Ja kuvailen sitten sille äänikin kuuluu paremmin, vaikka se nytkin kuuluu ihan ok, mutta saa vielä paremman äänenlaidun, mutta nyt se itse asiassa. No joo, kyllä se on tossa Mäkelässä nyt. Minuutin päästä tulee. Katsotaan. Toivottavasti tulee minuutin päästä. Mutta tää oli vähän tämmönen joku testipätkä. Ei mitenkään erikoinen. No, mutta kuitenkin. Haluatteko te 4K-videota vai 60 fps-videota? 60 fps, jos ei joku tiedä, niin se sulaa. Se on sulavampi kuva siinä silleen, että se menee tälleen silleen suojavammin. Tässä ei nyt kai ole 60 fps päältä tässä kamerassa, mutta tähänkin saisi jollakin tavalla. En mä tiedä toimiiko se sit, mut vai 4K:ta. 4K on ihan perhanan tarkka, mutta se ei ole niin sulavaa se kuva. Mut nyt täytyy kyllä laittaa kamera päälle, nimittäin se juna tulee tuolta.